Oppitunti 1. Musiikkimaku ja mediavalinnat. Hard rock-musiikki vetoaa moniin energiansa ja intensiteettinsä vuoksi. Toiset ovat erikoistuneet countrymusiikkiin ja vaalivat tarinankerrontaa ja juuria. Jotkut ihmiset suosivat radiokanavia, jotka kuratoivat tuttuja hittejä. Radio-ohjelmat heijastavat väestörakennetta ja alueellisia makuja. Haastavatko suoratoistoalustojen algoritmit radion paikallisen roolin? Algoritmit mukauttavat soittolistoja, mutta voivat luoda kaikukammioita. Tarjoavatko kuratoidut radioisännät edelleen inhimillistä kontekstia ja kommentteja? Live-isännät tarjoavat paikallisia uutisia, haastatteluja ja spontaaneja reaktioita. Voisiko suoratoistopalvelut ja radio toimia rinnakkain palvelemalla erilaisia tarpeita? He voivat. Valinta laajentaa pääsyä säilyttäen samalla yhteisöllisen kuuntelun. Onko kiistanalaista, kun suoratoistoalgoritmit priorisoivat voiton monimuotoisuuden sijaan? Voittomotiivit voivat kaventaa altistumista nouseville tai niche-taiteilijoille. Vastaavatko julkiset radioasemat kaupallista vaikutusvaltaa? Julkiset lähetystoiminnan harjoittajat edistävät usein kulttuurista monimuotoisuutta ja koulutussisältöä. Muodostavatko hard rock-yhteisöt vahvoja alakulttuureja live-esitysten ympärille? Live-konsertit ja festivaalit luovat voimakkaita yhteisöllisiä siteitä ja identiteettiä. Arvostavatko countrymusiikin fanit aitoutta ja kerronnan jatkuvuutta? Maalaisyleisö yhdistää usein kappaleisiin jokapäiväisestä elämästä ja perinnöstä. Ovatko alueelliset radioasemat välttämättömiä paikallisten musiikkikohtausten säilyttämiseksi? Paikalliset asemat vahvistavat yhteisön taiteilijoita ja ylläpitävät kulttuuriekosysteemejä. Voisiko radio-omistuksen vakiinnuttaminen uhata paikallisia ääniä? Yhdistäminen voi homogenisoida soittolistoja ja vähentää paikallista ohjelmointia. Pitäisikö sääntelyviranomaisten harkita omistajuuden monimuotoisuutta monimuotoisuuden suojelemiseksi? Sääntelytoimenpiteet voivat kannustaa paikallista sisältöä ja riippumattomia asemia. Demokratisoiko suoratoisto itsenäisten taiteilijoiden jakelua? Suoratoisto alentaa markkinoille pääsyn esteitä, mutta vaatii ylennystä vetovoiman saamiseksi. Onko keskusteluja suoratoistoalustojen oikeudenmukaisesta korvauksesta? Monet taiteilijat kritisoivat alhaisia stream-maksuja ja vaativat uudistuksia. Voisivatko tilaustasot ja suora fanituki parantaa taiteilijoiden tuloja? Fanirahoitus, tavarat ja live-tapahtumat täydentävät suoratoistotuloja. Pysyykö radio edelleen merkitykselliseksi työmatkalaisille ja satunnaisille kuuntelijoille? Radion helppokäyttöisyys ja kuratoitu muoto pitävät sen suosittuna päivittäisissä rutiineissa. Vaikuttavatko genren uskollisuudet sosiaaliseen identiteettiin ja ryhmäkuulumiseen? Musiikilliset mieltymykset merkitsevät usein arvoja, kokemuksia ja sosiaalista kuulumista. Voisiko kiistoja syntyä, kun asemat merkitsevät tyylilajeja liian suppeasti? Jäykkä merkintä jättää huomiotta hybridimuodot ja kehittyvän musiikillisen ilmaisun. Pitäisikö ohjelmoijien sisällyttää genreiden välisiä näyttelyitä laajentaakseen näköaloja? Genreiden välinen ohjelmointi tutustuttaa kuuntelijat uusiin ääniin vastuullisesti. Vaikuttaako koulujen musiikkikasvatus pitkän aikavälin kuuntelun monimuotoisuuteen? Varhainen altistuminen kasvattaa arvostusta monenlaisille tyyleille ja historialle. Ovatko festivaalit tärkeitä sekä valtavirran että niche-taiteilijoiden esittelyssä? Festivaalit luovat löytötiloja ja luovat kulttuurista vauhtia taiteilijoille.
Voisiko megafestivaalien hallitsevuus peittää paikalliset musiikkiperinteet? Megatapahtumat voivat varjostaa paikallisia paikkoja, ellei ruohonjuuritason tuki tasapainota. Pitäisikö suoratoistopalvelujen parantaa löytöalgoritmeja monimuotoisuuden edistämiseksi? Algoritmin säädöt voisivat edistää vähemmän tunnettuja taiteilijoita ja vähentää keskittymistä. Muuttavatko nousevat äänimuodot, kuten spatiaalinen ääni, kuuntelutottumuksia? Uudet muodot voivat parantaa upotusta ja vaikuttaa tuotanto- ja esitystyyleihin. Onko musiikin algoritmisesta portinvartioinnista eettisiä huolenaiheita? Algoritmien avoimuuden ja puolueellisuuden puute herättää vastuukysymyksiä. Pitäisikö kuulijoita kannustaa tukemaan taiteilijoita suoraan mahdollisuuksien mukaan? Suora tuki vahvistaa taiteilijan elinkelpoisuutta ja edistää mielekkäitä fanisuhteita. Voivatko radio ja suoratoisto tehdä yhteistyötä myynnin edistämiskumppanuuksissa? Yhteistyö voi laajentaa ulottuvuutta säilyttäen toimituksellisen eheyden. Täydentävätkö podcastit ja puhkuradio musiikkiohjelmointia tehokkaasti? Puhutun sanan sisältö syventää kontekstia ja houkuttelee kuuntelijoita kappaleiden ulkopuolelle. Onko tärkeää tuoda esiin aliedustettuja genrejä valtamediassa? Osallistuminen rikastuttaa kulttuurikeskustelua ja tarjoaa mahdollisuuksia monipuolisille taiteilijoille. Voisivatko poliittiset toimet tasapainottaa markkinavoimia kulttuurisen moniarvoisuuden suojelemiseksi? Harkittu politiikka voi säilyttää yleisen edun ja turvata kulttuuriekosysteemejä. Muovautuvatko kuuntelutottumukset enemmän mukavuuden vai kulttuuristen arvojen perusteella? Sekä mukavuus että arvot vaikuttavat vuorovaikutukseen musiikillisen kulutusmallin muokkaamiseksi. Sekoittavatko nuoremmat sukupolvet genrejä sujuvammin kuin edeltäjänsä? Nuoremmat kuuntelijat omaksuvat usein genren sujuvuuden ja eklektiset henkilökohtaiset soittolistat. Pitääkö radioasemien innovoida pysyäkseen kilpailukykyisinä ja merkityksellisinä? Innovaatiot muodoissa, yhteisön sitoutuminen ja digitaalinen läsnäolo auttavat ylläpitämään radiota. Pitäisikö musiikkikriitikoiden ja kuraattorien kannattaa sekä laatua että kokeilua? Kuraattorit voivat puolustaa ammattitaitoa kannustamalla samalla seikkailunhaluiseen kuunteluun. Voiko kiistely musiikin kaupallistamisesta johtaa rakentavaan uudistukseen? Keskustelu voi motivoida alan muutoksia, jotka priorisoivat luovuutta ja oikeudenmukaisuutta. Parantaako musiikkihistoriaa käsittelevä opetussisältö kuuntelijoiden arvostusta? Historiallinen konteksti syventää ymmärrystä ja edistää kriittisiä kuuntelutaitoja. Pitäisikö alustojen paljastaa, kuinka ne luokittelevat ja suosittelevat musiikkia käyttäjille? Avoimuus antaa kuuntelijoille mahdollisuuden ja edistää oikeudenmukaisempia löytökäytäntöjä. Voisiko hybridiradiomuodot, jotka sisältävät live-istuntoja ja haastatteluja, houkutella tilaajia? Hybridiformaatit tuovat lisäarvoa yhdistämällä kuratoidun musiikin ainutlaatuiseen, inhimilliseen sisältöön. Pysyykö yhteisöradio koulutuskenttänä tuleville lähetystoiminnan harjoittajille ja muusikoille? Yhteisöasemat vaalivat lahjakkuuksia ja ylläpitävät vilkasta paikallista kulttuurielämää. Pitäisikö taiteilijoiden monipuolistaa tulovirtoja vähentääkseen riippuvuutta yksittäisistä alustoista? Monipuolistaminen lisää sisällöntuottajien joustavuutta ja pitkäaikaista kestävyyttä. Sopeutuvatko henkistä omaisuutta koskevat keskustelut uusiin jakelutorealiteetteihin? Oikeudellisia puitteita on kehitettävä oikeuksien, käyttöoikeuksien ja palkkioiden tasapainottamiseksi.
Ovatko intohimoiset väitteet genren puhtaudesta tuottavia vai rajoittavia? Intohimo on arvokasta, mutta jäykkä puhtaus voi tukahduttaa innovaatioita ja vuoropuhelua. Uskotko, että tasapainoinen keskustelu musiikkiliiketoiminnan käytännöistä houkuttelee katsojia? Harkittu keskustelu, käytännön neuvot ja todelliset esimerkit kiinnittävät huomion ja kouluttavat. Suunnittelen mukaansa tempaavia jaksoja, joissa verrataan hard rockia, countrya, radiota ja suoratoistoa, korostavat kiistoja ja antavat oppijoille selkeän sanaston ja kunnioittavat näkökulmat. Oppitunti 2. Rommi ja soodarituaali. Rommi ja soodavesi kuulostaa riittävän yksinkertaiselta. Mikä on prosessi? Prosessi alkaa valitsemalla laadukasta rommia ja makeaa soodavettä. Pitäisikö klassiseen sekoitukseen valita vaalea tai tumma rommi? Vaalea rommi tarjoaa puhtaamman, kirkkaamman profiilin, kun taas tumma rommi lisää syvyyttä ja mausteita. Muuttaako rommin valinta juoman tasapainoa merkittävästi? Joo, rommin luonne muuttaa aromia, makeutta ja havaittua voimaa. Pitäisikö lasi jäähdyttää ennen valmistusta? Lasin jäähdyttäminen säilyttää hiilihapotumisen ja parantaa virkistystä. Onko jään laadulla merkitystä lopullisessa juomassa? Kirkas, kova jää sulaa hitaasti ja ylläpitää laimennuksen hallintaa. Kuinka paljon rommia tulisi kaataa tavalliseen tarjoiluun? Tyypillinen mitta on 1,5–2 unssia rommia. Pitäisikö soodavettä lisätä varovasti poreilun säilyttämiseksi? Soodan kaataminen hitaasti lusikan takaosan päälle suojaa kuplia. Onko sekoittaminen tarpeen rommin ja soodan yhdistämisen jälkeen? Kevyt sekoitus jakaa makuja tasoittamatta hiilihappoa. Pitäisikö sitrushedelmät sisällyttää aromaattiseen nostoon? Kierre tai kiila kalkkia kirkastaa juomaa ja tasapainottaa makeutta. Luovatko sekoitetut hedelmät tai yrtit monimutkaisemman muunnelman? Sekoitettu minttu tai sitrushedelmät voivat lisätä tuoreutta, mutta muuttaa klassista yksinkertaisuutta. Pitäisikö harkita rommin ja soodan suhdetta henkilökohtaiseen makuun? Säädä suhdetta vähitellen löytääksesi ihanteellisen vahvuuden ja makutasapainon. Muuttaako maustetun soodan käyttö kokteilin aitoutta? Maustetut virvoitusjuomat tuovat erilliset profiilit ja siirtävät juoman pois klassisesta muodosta. Pitäisikö katkeria lisätä hienovaraisen monimutkaisuuden vuoksi? Ripaus aromaattisia katkeroita voi lisätä vivahteita ylittämättä pohjaa. Vaikuttaako lasiesineiden muoto juomiskokemukseen? Highball-lasi säilyttää poreilun ja korostaa visuaalista vetovoimaa. Pitäisikö koristeiden olla vaatimattomia tyylikkyyden ylläpitämiseksi? Minimaaliset koristeet keskittyvät henkeen ja poreiluun. Saako juoman ravistaminen vaahtoavamman tekstuurin? Ravistaminen soodalla tasoittaa hiilihapotumista, joten sitä ei suositella. Pitäisikö mittausten olla tarkkoja johdonmukaisten tulosten saamiseksi? Johdonmukaiset toimenpiteet tuottavat ennustettavaa laatua erityisesti koulutussisällölle. Vaikuttaako ainesosien lämpötilan säätö tulokseen? Jäähdytetty rommi ja sooda säilyttävät rapeuden ja virkistävän luonteen. Pitäisikö soodaveden laatu, mukaan lukien mineraalipitoisuus, huomioida? Mineraalikoostumus vaikuttaa suutuntumiseen ja juoman havaittuun mineraalisuuteen. Muuttavatko käsityöläisten virvoitusjuomien suuntaukset tavanomaista käytäntöä?
Käsityöläiset virvoitusjuomat laajentavat vaihtoehtoja, mutta vaativat huolellista yhdistämistä rommin kanssa. Pitäisikö baarimikkojen selittää alkuperä- ja maisteluhuomautukset asiakkaille? Alkuperäisyyden jakaminen kouluttaa kuluttajia ja syventää arvostusta. Keskustellaanko lakisääteisestä ja sosiaalisesta vastuusta kokteileja esitettäessä? Vastuullista juomista ja laillisen iän noudattamista on korostettava jokaisessa oppitunnissa. Pitäisikö alkoholittomille katsojille tarjota mocktail-vaihtoehtoja? Alkoholittomat versiot kunnioittavat osallisuutta ja laajentavat yleisön ulottuvuutta. Tekeekö rommin ja soodan yksinkertaisuus siitä opettajan suosikin? Sen yksinkertaisuus mahdollistaa keskittymisen sanastoon, suhteisiin ja aistien kuvaukseen oppijoille. Pitäisikö rommin ja sen alkuperän kulttuurinen konteksti sisällyttää? Historiallinen konteksti rikastuttaa ymmärrystä hengestä ja sen globaaleista matkoista. Syntyykö kiistoja alkoholin glamorisoinnista opetussisällössä? Herkkä kehystys ja selkeät varoitukset minimoivat haitat ja kunnioittavat erilaisia yleisöjä. Pitäisikö tasapainoiseen kulutukseen ehdottaa pareja kevyiden välipalojen kanssa? Yksinkertaiset parit, kuten suolatut pähkinät tai sitrushedelmien tapakset, täydentävät juomaa. Sisältävätkö demonstraatiot hidastusta ja lähikuvia visuaalisille oppijoille? Visuaaliset tekniikat houkuttelevat katsojia ja selventävät kielen oppijoiden valmisteluvaiheita. Pitäisikö avaintermien, kuten highball ja muddle, ääntäminen mallintaa? Ääntämisharjoittelu auttaa sanaston säilyttämistä ja puhumisen luottamusta. Ovatko vertailut vastaaviin juomiin kuten rommiin ja kolaan opettavaisia? Vertailut korostavat makueroja ja sosiaalisia käsityksiä sekoituksista. Pitäisikö esittelyn ajoituksen ja tahdin olla tarkoituksellisia oppijan ymmärtämisen kannalta? Hitaat, mitatut askeleet selkeillä lyhyillä lauseilla tukevat ymmärrystä ja toistoa. Sisältyvätkö alkoholin juomista ja kuljetusta koskevat turvallisuushuomautukset? Kulutusta ja julkisia määräyksiä koskevien turvallisuusohjeiden on oltava selkeitä. Pitäisikö katsojien sitoutumista kutsua ehdotettujen suhteiden avulla testattaviksi kotona? Kokeilun kannustaminen edistää aktiivista oppimista ja yhteisökeskustelua. Käsitelläänkö trendikkäitä cocktail-kulttuuria ja kestävän kehityksen aiheita? Keskustelu kestävistä alkoholijuomista ja kierrätettävistä pakkauksista vastaa nykyajan huolenaiheita. Pitäisikö oppitunnin kannustaa etsimään paikallisia laillisia ikätietoja ennen reseptien kokeilua? Paikallisten lakien vahvistaminen suojaa katsojia ja mallintaa vastuullista käyttäytymistä. Mallineeko lopullinen esitys lyhyen maistuskäsikirjoituksen oppijoille? Tiivis maistelukäsikirjoitus opettaa kuvaajia ja kohteliaita kommentteja sosiaalisille ympäristöille. Pitäisikö isännän selventää, että alkoholi on valinnainen ja tarjota virkistävä soodavaihtoehto? Selkeät vaihtoehdot takaavat osallistavuuden ja kunnioituksen juomattomille katsojille. Korostavatko esittelyt lasitavaroiden ja laitteiden puhdistamista käytön jälkeen? Oikea siivous mallintaa vastuullista vieraanvaraisuutta ja keittiöhygieniaa. Pitäisikö segmentin sulkea lyhyellä sanaston yhteenvedolla ja harjoituskehotteilla? Yhteenveto vahvistaa termejä ja kannustaa aktiiviseen kielen harjoitteluun kotona. Sisältääkö video kuvatekstit ja tulostettavan reseptin opintotukeen? Kuvatekstit ja tulostettavat tuotteet auttavat ymmärtämään ja mukauttavat erilaisia oppimistyylejä.
Pitäisikö kiistoja alkoholimarkkinoinnista nuorille yleisöille huomata? Eettisten markkinointiongelmien ratkaiseminen osoittaa vastuullisuutta ja kriittistä tietoisuutta. Moderoidaanko yhteisön kommentteja kunnioittavan keskustelun ylläpitämiseksi alkoholista? Harkittu moderointi estää haitallisen mainostamisen ja suojaa nuorempia katsojia. Pitäisikö oppitunnin kutsua palautetta makuelämyksistä ja kulttuurisista vaihteluista? Katsojapalaute rikastuttaa sisällön kehittämistä ja edistää maailmanlaajuista vaihtoa. Esitätkö sekä klassisen menetelmän että mocktail-vaihtoehdon? Sekä esittely tarjoaa valinnanvaraa että malleja osallistavan, vastuullisen esityksen. Esitän selkeän, mitatun esittelyn rommista ja soodasta, selitän muunnelmia ja turvallisuusnäkökohtia ja tarjoan alkoholittoman version osallistavaan oppimiseen. Oppitunti 3. Suolaus, varastointi ja kestävät merennelävien perinteet. He pesevät ne ja suolaavat ne, suolatut kalat varastoidaan sitten tynnyreissä nykyään. Kalojen suolaaminen on ikivanha säilytysmenetelmä, joka kestää. Miksi suolausta käytetään edelleen nykyaikaisissa elintarvikejärjestelmissä? Suolaus vähentää veden aktiivisuutta ja estää bakteerien kasvua tehokkaasti. Noudattavatko nykytuottajat perinteisiä vaiheita tarkalleen? Monet sekoittavat perinteet nykyaikaisiin hygienia- ja laadunvalvontakäytäntöihin. Miten tuottajat valmistavat kalaa ennen suolaamista? Ne puhdistavat, suolistavat ja joskus filettoivat kaloja tasaisen suolaamisen varmistamiseksi. Onko suolan määrä kriittinen säilymisen ja maun kannalta? Suolapitoisuuden on tasapainotettava mikrobiturvallisuus ja maku. Käsitelläänkö eri kalalajeja erilaisilla suolaustekniikoilla? Lajit vaihtelevat koostumukseltaan ja öljypitoisuudeltaan, mikä vaikuttaa suolausaikaan ja menetelmään. Pysyykö tynnyrivarastointi käytännöllistä laajamittaisissa toiminnoissa? Tynnyrit säilyvät käsityöläis- ja kulttuurituotteissa, kun taas teollisuussäiliöt skaalaavat tuotantoa. Vaikuttaako tynnyrin varastointi makuun hitaan kypsymisen kautta? Tynnyrin ikääntyminen voi keskittää makuja ja kehittää haluttuja tekstuureja ajan myötä. Pitäisikö tuottajien seurata kosteutta ja lämpötilaa varastoalueilla? Hallitut ympäristöt estävät pilaantumisen ja ylläpitävät tasaista laatua. Onko kiistoja runsaasti natriumia sisältävistä elintarvikkeista ja kansanterveydestä? Liiallinen natriumin saanti aiheuttaa sydän- ja verisuoniriskejä ja oikeuttaa tietoisen kulutuksen. Voisiko suolattujen kalojen suosio olla ristiriidassa ravitsemusohjeiden kanssa? Perinteiden ja terveyskasvatuksen tasapainottaminen auttaa kuluttajia tekemään tietoon perustuvia valintoja. Lieventävätkö merkinnät ja annosohjeet terveysongelmia? Selkeät merkinnät ja tarjoiluehdotukset tukevat terveellisempiä kulutustapoja. Ovatko kalastuksen ympäristövaikutukset merkityksellisiä suolaisen kalan tuotannossa? Kestävä hankinta on ratkaisevan tärkeää liikakalastuksen ja elinympäristövahinkojen estämiseksi. Pitäisikö tuottajien käyttää sertifioitua kestävää kalastusta mahdollisuuksien mukaan? Sertifioinnit ja jäljitettävyys vahvistavat ekologista vastuuta ja kuluttajien luottamusta. Luottavatko pienet yhteisöt suolattuun kalaan kulttuurisen identiteetin ja talouden kannalta? Monet rannikkoyhteisöt ovat riippuvaisia toimeentulon ja perinnön säilyttämiskäytännöistä. Uhkaako teollistuminen käsityöläisiä suolakovutusperinteitä?
Teolliset paineet voivat syrjäyttää perinteitä, mutta jotkut sopeutuvat ja löytävät kapeita markkinoita. Voisiko käsityömenetelmien elvyttämisestä tulla trendikäs gastronominen liike? Kulinaarinen kiinnostus perintöruokia kohtaan luo usein kysyntää aidolle tuotannolle. Onko kalanjalostuksen työoloista eettisiä keskusteluja? Työolot ja oikeudenmukaiset palkat ovat tärkeitä huolenaiheita, jotka vaativat valvontaa. Pitäisikö kuluttajien ottaa huomioon sosiaalista vastuuta ostaessaan suolattua kalaa? Eettiseen kulutukseen sisältyy ympäristö- ja työnormien arviointi. Vähentääkö teknologinen kehitys suolan käyttöä säilyttäen samalla turvallisuuden? Innovaatiot kuten korkeapainekäsittely voivat vähentää suolatarvetta ja ylläpitää turvallisuutta. Voisivatko vähentää natriumia sisältävät tuotteet muuttaa perinteisiä makuodotuksia? Reseptien säätäminen voi muuttaa makuprofiileja, aiheuttaen ristiriitaisia reaktioita kuluttajien keskuudessa. Pitäisikö opetussisällön selittää sekä tekniikka että terveyskonteksti? Tasapainoinen koulutus antaa tietoa sekä kulinaarisesta arvostuksesta että kansanterveystietoisuudesta. Pidentävätkö pakkausinnovaatiot säilyvyyttä perinteistä tinkimättä? Parannettu pakkaus voi suojata laatua ja vähentää jätettä kunnioittaen tekniikkaa. Onko suolan kovettamista ja varastointia koskevia lakisääteisiä standardeja eri maissa? Määräykset vaihtelevat ja niiden tarkoituksena on varmistaa elintarviketurvallisuus ja tarkat merkinnät kuluttajille. Pitäisikö pientuottajien saada tukea lakisääteisten vaatimusten täyttämiseksi? Tekninen apu auttaa käsityöläisiä noudattamaan lakia ja pääsemään laajemmille markkinoille. Onko suolattu kala mukana trendikkäissä kulinaarisissa esityksissä ja matkasisällössä? Visuaaliset, aistirikkaat tarinat perintöelintarvikkeista herättävät usein laajaa kiinnostusta. Voisivatko sensaatiomaiset kuvaukset vaarantaa kulttuurisen merkityksen väärän kuvan? Kunnioittavan tarinan kerronnan on vältettävä eksoottisuutta ja esitettävä konteksti huolellisesti. Pitäisikö sisällöntuottajien sisällyttää reseptejä ja tarjoiluehdotuksia suolatulle kalalle? Käytännön reseptit auttavat katsojia arvostamaan makua ja sisällyttämään tuotteet vastuullisesti. Ovatko turvallisten kodinhoitokäytäntöjen esittelyt kiistanalaisia? Kotikovettamiseen liittyy turvallisuusriskejä. Selkeät varoitukset ja tiukat ohjeet ovat välttämättömiä. Pitäisikö sisällössä tuoda esiin kestäviä vaihtoehtoja ja maltillisuutta kulutuksessa? Maltillisuuden ja kestävyyden edistäminen linjaa kulinaarisen nautinnon vastuullisuuden kanssa. Lisäävätkö jäljitettävyysominaisuudet ja QR-koodit kuluttajien luottamusta? Jäljitettävyys tarjoaa lähtökohdan, lisää luottamusta ja tukee tietoon perustuvia valintoja. Liittyykö suolaus- ja varastointiprosessiin kulttuurirituaaleja? Monet yhteisöt noudattavat rituaaleja ja kausiluonteisia malleja, jotka liittyvät säilytystoimintaan. Pitäisikö nämä rituaalit dokumentoida kunnioittaen opetussisältöä? Kunnioittava dokumentaatio säilyttää perinnön ja kunnioittaa yhteisön omistajuutta käytäntöihin. Pysyykö suolatun kalan markkinakysyntä vakaana vai vaihteleeko terveystrendien mukaan? Kysyntä vastaa kulinaarisiin suuntauksiin, terveysneuvontaan ja kulttuurin elvyttämispyrkimyksiin. Voisiko fuusiokeittiö sisällyttää suolattua kalaa uusiin hypetetyihin resepteihin? Luovat kokit sekoittavat usein perinteitä innovaatioihin ja luovat trendikkäitä ruokia. Onko kiistaa, kun kulinaariset trendit kohtaavat kestävyys- ja terveysongelmat?
Kiistoja syntyy, mutta ne voivat johtaa rakentavaan vuoropuheluun ja parempiin käytäntöihin. Pitäisikö opetusvideoiden sisältää lyhyitä sanastoluetteloita kovettumistekniikoista? Sanastoluettelot auttavat kielen oppijoita ymmärtämään teknisiä termejä ja konteksteja. Houkuttavatko perinteisten ja nykyaikaisten menetelmien vertailevat esittelyt katsojia? Rinnakkaiset vertailut tarjoavat visuaalista oppimista ja herättävät tietoon perustuvaa keskustelua. Pitäisikö oppituntien rohkaista kunnioittavaa maistelua ja kulttuurista uteliaisuutta katsojien keskuudessa? Kunnioittava maistelu edistää arvostusta ilman omistamista tai epäkunnioitusta. Lisääkö yhteisön äänien korostaminen aitoutta ja eettistä syvyyttä? Paikallisten tuottajien ja vanhimpien sisällyttäminen varmistaa aitouden ja kunnioittaa asiantuntemusta. Pitäisikö sisällöntuottajien tarjota resursseja kestäviin ostovaihtoehtoihin? Yhteyden muodostaminen sertifioituihin toimittajiin ja koulutusresursseihin mahdollistaa vastuullisen kulutuksen. Innostaako suolattujen kalojen aihe edelleen trendikkäitä, opettavaisia sisältöjä? Huolellisella kehystyksellä se voi pysyä sekä kulttuurisesti rikkaana että laajasti kiinnostavana. Esittelen prosessin, korostan turvallisuutta ja kestävyyttä, sekä kunnioitan kulttuuriperinteitä samalla kun tiedotan ja osallistun oppijoille. Oppitunti 4. Tuoreet löytöt ja ostotavat. Myynnissä ja näytti todella raikkaalta, täydellinen, lisään sen ostoksiin. Myynnissä olevat tuoret tuotteet tekevät suunnitelluista aterioista edullisempia. Mitkä tuotteet kiinnittivät huomionne ensin markkinoilla? Tomaatit olivat eloisia ja tuoksuvia, mikä merkitsi kypsyyttä. Tarkistitko ne lujuuden ja virheiden varalta? Tarkistin pienen annoksen ilman pehmeitä pisteitä tai halkeamia. Paritatko nämä tomaatit muiden sesongin vihannesten kanssa? Kausittaiset parit tuottavat usein paremman maun ja alhaisemmat kustannukset. Pitäisikö meidän priorisoida tuotteet, joilla on selkeä alkuperä ja merkinnät? Etiketit auttavat jäljittämään laatua, viljelykäytäntöjä ja vähentämään epävarmuutta. Harkitsetko luomusertifiointia ostaessasi myynnissä? Orgaanisilla valinnoilla on merkitystä joillekin, mutta budjetti ja saatavuus vaikuttavat päätöksiin. Ovatko paikalliset, sesongin aikaiset tavarat usein tuoreempia kuin tuodut? Paikalliset tuotteet matkustavat yleensä vähemmän ja säilyttävät enemmän makua ja ravinteita. Pitäisikö meidän haistaa yrttejä ja vihreitä tuoreuden arvioimiseksi? Tuoksuvat, raikkaat yrtit osoittavat tuoreutta luotettavammin kuin pelkkä ulkonäkö. Valitsetko lehtivihannekset, jotka tuntuvat kiinteiltä eivätkä limaisilta? Kiinteät lehdet ja kirkas väri viittaavat viimeaikaiseen satoon ja hyvään varastointiin. Pitäisikö meidän tarkastaa pakkaukset vuotojen tai vaurioituneiden tiivisteiden varalta? Ehjä pakkaus suojaa laatua ja vähentää saastumisriskiä. Vertaatko yksikköhintoja löytääksesi parhaan vastineen rahalle? Yksikköhinnat selventävät painokustannuksia ja estävät harhaanjohtavat tarjoukset. Pitäisikö meidän ottaa huomioon säilyvyysaika valittaessa myynnissä olevia tuotteita? Lyhyempi säilyvyys tarkoittaa nopeampaa käyttöä tai asianmukaisia säilytyssuunnitelmia. Suunnitteletko aterioita pilaantuvien tuotteiden ympärille jätteiden välttämiseksi? Aterioiden suunnittelu varmistaa, että pilaantuvat tuotteet kulutetaan tuoreina ja herkullisina. Pitäisikö meidän tuoda markkinoille uudelleenkäytettäviä pusseja ja astioita? Uudelleenkäytettävät pussit vähentävät jätettä ja tarjoavat siistin, vastuullisen kuvan. Onko kohtelias neuvottelu hyväksyttävää joillakin myyjillä?
Monilla markkinoilla kunnioittava neuvottelu on osa kulttuuria ja voi tuottaa säästöjä. Pitäisikö meidän oppia yksinkertaisia lauseita hinnan ja tuoreuden kysymiseksi? Lauseet kuten, kuinka tuoretta tämä on, ja onko tämä paikallinen, helpottaa selkeää viestintää. Sopiiko pienen maun pyytäminen hedelmille joillakin markkinoilla? Makut ovat usein sallittuja, kun niitä tarjotaan, mutta pyydä aina ensin osoittamaan kunnioitusta. Pitäisikö meidän välttää ruoan tuhlaamista näytteenottoa kojuissa? Vastuullinen näytteenotto säilyttää myyjän varaston ja yhteisön hyvän tahdon. Tarkistatko näkyviä tuholaisia tai kuihtumista ennen ostamista? Näkyvät ongelmat viittaavat huonoon varastointiin, ja niitä tulisi välttää turvallisuuden vuoksi. Pitäisikö meidän erottaa raaka liha ostoskorissamme olevista tuotteista? Esineiden erottaminen estää ristikontaminaation ja säilyttää elintarviketurvallisuuden. Vaativatko kylmäketjun tuotteet nopeaa kuljetusta jäähdytykseen? Pilaantuvat kylmätuotteet on jäähdytettävä viipymättä pilaantumisen estämiseksi. Pitäisikö meidän harkita jäähdytettyjä vaihtoehtoja, kun tuoreita vaihtoehtoja on niukasti? Pakastetut tuotteet voivat säilyttää ravinteita ja vähentää jätettä, kun tuoretta ei ole saatavilla. Estääkö pakattujen tuotteiden viimeisten käyttöpäivien lukeminen yllätyksiä? Päivämäärät auttavat suunnittelemaan kulutusta ja välttämään vahingossa vanhentuneiden tuotteiden ostamista. Pitäisikö meidän tukea pieniä paikallisia tuottajia mahdollisuuksien mukaan? Paikallisten tukeminen vahvistaa yhteisöä ja voi varmistaa jäljitettävyyden. Laaditko luettelon ennen ostoksia välttääksesi impulssiostoja? Luettelo keskittää valinnat, hallitsee budjettia ja vähentää selaamiseen kuluvaa aikaa. Pitäisikö meidän asettaa vaatimaton budjetti herkuille tai hemmotteleville tuotteille? Pieni herkku voi nostaa aterioita pitäen samalla kokonaismenot vastuullisina. Tarkoittaako hintakampanja aina parempaa arvoa? Tarjoukset vaativat huolellista vertailua. Korkea alennus ylihinnoitetuista tavaroista ei välttämättä ole edullinen. Pitäisikö meidän tarkistaa mustelmat pakkauksen alla painamalla varovasti? Hellävarainen puristus voi paljastaa piilotettuja mustelmia vahingoittamatta tuotetta. Vaikuttaako kausiluonteinen runsaus tuleviin keittosuunnitelmiin ja säilöntämenetelmiin? Runsaus kutsuu säilykkeitä, pakastamista ja luovia reseptejä laajentamaan käyttöä. Pitäisikö meidän harkita yhteisön tukemaa maataloutta tai tilauslaatikoita? CSA-ohjelmat tarjoavat luotettavia kausituotteita ja tukevat paikallisia maatiloja suoraan. Vähentääkö elintarvikkeiden säilytystekniikoiden oppiminen jätettä ja säästää rahaa? Säilytystaidot lisäävät tuoreutta ja kannustavat luovaan ateriasuunnitteluun. Pitäisikö meidän tiedustella kampanjarajoituksista tai määrärajoituksista kassalla? Rajojen tunteminen estää pettymyksiä ja kunnioittaa toimittajan käytäntöjä. Tarkistammeko kuitin myyntihintojen ja alennusten tarkistamiseksi? Kuittien tarkistaminen estää laskutusvirheet ja varmistaa oikeudenmukaiset tapahtumat. Pitäisikö meidän pysyä kohteliaana hinnoitteluerojen käsittelyssä? Kohtelias viestintä ratkaisee usein ongelmat sujuvasti ja säilyttää keskinäisen kunnioituksen. Arvostavatko jotkut myyjät pienten laskujen kantamista ja tarkkaa muutosta? Tarkka muutos nopeuttaa tapahtumia ja on kätevä markkinoiden myyjille. Pitäisikö meidän välttää tungosta, kun muut asiakkaat tekevät ostoksia? Huomaavainen etäisyys antaa myyjille mahdollisuuden palvella tehokkaasti ja vähentää stressiä. Luovatko kiitoksen ja hymyn tarjoaminen yhteyttä tavallisiin myyjiin?
Kiitollisuus edistää ystävällisiä suhteita ja voi parantaa tulevaa palvelua. Pitäisikö meidän ilmoittaa elintarviketurvallisuushuolenaiheista markkinahallinnolle kohteliaasti? Huolenaiheiden ilmoittaminen auttaa ylläpitämään standardeja ja suojelemaan yhteisöä. Onko myyntikohteita käyttävien reseptien jakaminen arvokasta katsojille? Reseptien jakaminen osoittaa käytännön käyttöä ja inspiroi budjettiystävällistä ruoanlaittoa. Pitäisikö sisällön korostaa lyhyitä muodollisia lauseita englannin oppijoiden auttamiseksi? Selkeät, ytimekkäät lauseet auttavat oppijoita noudattamaan ostoskieltä ja rutiineja. Onko keskustelemalla kiistoista, kuten elintarvikkeiden merkinnöistä tai markkinointitaktiikoista, merkitystä? Huolellinen keskustelu merkinnöistä ja markkinoinnista tiedottaa kuluttajille ja herättää vuoropuhelua. Pitäisikö meidän kannustaa katsojia kysymään myyjiltä viljelykäytännöistä avoimesti? Avoimet kysymykset edistävät avoimuutta ja yhdistävät kuluttajat heidän ruokalähteisiinsä. Lisääkö markkinakäynnin dokumentointi visuaalisesti kanavan sitoutumista? Visuaaliset ominaisuudet parantavat oppimista ja houkuttelevat katsojia, jotka etsivät aitoa, käytännöllistä Pitäisikö meidän korostaa sisältöä? kestäviä valintoja, kuten pakkaamisen vähentämistä ja paikallisten ostamista? Kestävyyden korostaminen kouluttaa katsojia ja mallintaa vastuullisia tapoja. Aiommeko kokata näillä tuoreilla löytöillä ja osoittaa askeleelta? Ruoanlaittoesittelyt muuttavat ainesosat oppimismahdollisuuksiksi ja maukkaiksi tuloksiksi. Lisään tuoreen, alennustuotteen luettelooni, ostan vastuullisesti ja valmistelen selkeän, mukaan sateenpaavan reseptiesittelyn katsojillemme.